kovan renkaan kanssa toimitaan. Kun meillä on, siis ihan jos on hätää, että siellä apua tarvitaan, niin se ei mitään muuta, kun sä voit vaan ojentaa sen. Niin se on meillä aina, kun me lähdetään, niin HRAP-sääntö. Hälytä, rauhoita, apuväline, pelasta. Ja se apuväline aina, kun lähdetään, eli se siihen väliin puskuriksi. Nyt voi tässä tarvittaessa, jos haluaa, niin voi sanoa, että olisi sitä leuka kiinni siihen ihan renkaaseen. Ja täältä pystyy nopeasti pyöräyttämään. Ja se on silloin siinä. Ja sitten vaan lähdetään rauhoitellaan ja minä menen reunaan. Ei mitään hätää. Sä voit tulla sen minusta tänne. Sitten jos meillä on ihan tajuton hukkunut henkilö, niin kellu vatsalle, käännyt tänne päin, niin näkee. Elikkä painetaan oman kehon painolla, rengas pystyy. Otetaan kädestä kiinni, tuolta pyöräytys ja laitetaan tuohon kanssa. Sitten lähdetään kuljettamaan. Sen ei tarvii välttämättä laittaa molempaa kättä tonne edes tonne renkaaseen. Saa toki nostaa tässä kuljetuksen aikana, mutta se pysyy tässä aika hyvin. Kokeilette aina pikkukätkä myös kuljettaa.